kaikki. Minun nimi on Anina ja mä laitan tähän toisen kipetin. Minun pinkki. Mä tykkään nimen tästä, koska se on hieman jälkeen värikkäämän. Niin. No. Minä kyselen tai sanon tässä niin kun pari asiaa. Ja siis vaan kahta, koska pari tarkoittaa kahta. Mutta ainakin jotain pari asiaa minun jutuistani. Mitä tekisin Betsi-videoilla? Ensimmäinen. Mä odotan tehdä tunnin jaksoa. Niin se on vähän raskasta. Mutta voin tehdä siinä jatko-osan vaikka puoli tuntia ja sitten jatko-osa puoli tuntia. Niin se on aika hyvä sitten. Sitten toinen. Minä yritän tehdä joka päivä yhden videon, mutta eilen kun en jaksanut, niin mulla oli niin paljon läksyä kuin korona. Niin. Ja sitten kolmas. No mitä minä keksisin, niin. Niin. No mä kommenteissa sanotaan, että se kommenttijuttu toimii, niin se toimii, niin sitten voitte sanoa, niin te voitte sitten aina ehdotella kommentteihin, mitä mä leikkisin, siis kun mun kanava on monipuolinen, että vaikka mä leikkisin parpeilla tai legofrensseillä tai vaikka unikavereilla, niillä on varmaan vähän vaikea leikki, mutta joitain. Tai vaikka joillakin eläimillä, olleilla, niin mitä hatsimarssi tulikaan, niin hatsimarssia. Mulla on niitä pikkusen, mutta vaan kyllä mä leikkien niitä sopkinseja, mulla on ihan niitä jäätävästi. Niin, voitte sitten ehdotella. Ja sitten neljäs. Kun se uusi petsi tulee, niin siihen mä sanon sillä aina kaikki asiat, että mä en sano täällä mun perhosella. Niin. Siihen mä näytän kyllä ne tavarat ja sen petsin. Myös se petsi on oranssi, en mä enää muista. Joo. Tässä on mennyt viikkoja. Varmaan viikko ja kaksi yötä mun mielestä. En oo laskenut, mutta ainakin viikko. Mutta jos mä lopettaisin sen tähän, koska mä en jää jaksa. Niin. Hän vihastui, kun minä mun typetän tältä. Ja mä oon niinku iskällä äitillä viikon, niin iskällä, niin mä tupetan yhdellä kissalla, kun mä menen iskällä, hehehehe. Nyt on niinku tiistai. Mun mielestä. Niin. No, mä leikin siis myös tällä, että älkää voiko heitä olla ketään muuta. Niin. Mutta. Oho, jää. Tässä tunnin videosta voi tulla tosi raskas, mutta silti yritän siis huomenna. Ja no se te jatkossa kyllä katsoa siellä tuntia, niin sit voitte aina vaikka käydä syömässä tai vessassa tai jotain. Jotain. Tai katsoa jotain ohjelmaa. Tämä ohjelmaa. Mutta. No joo, varmaan. En kyllä tiedä monta minuuttia, mutta joo. Hei, palra!